Huomenta. Tänään on päivä, kun on rautainfuusio. Onko sulle koskaan laitettu kanyyli? Ei oo. No olisiko se susta ällöttävä ajatus? Hieman ikävä, mutta ei ällöttävä. Okei. Okay. Mitä tsemppaavia sanoja sä haluaisit nyt sanoa ennen kuin mä meen? Sä pystyt siihen. Se tekee sulle hyvää. Hyvin se menee. Okei. Mä tiesin, että mun olisi pitänyt kysyä sulta. Mikä ilma. Jes, on tullut apteekkiin eilen. Mun täytyy nyt eka lähteä apteekista hakemaan se itse rauta... litku, mikä se on. Ja sit mennä sen litkun kanssa sinne infuusioon ja sit laittaa ne sen mulle sillä kanyylillä sinne sisälle. Mikä on nyt siis hyvä. Tässä oli vähän jännät paikat, koska mä tilasin sen lääkkeen maanantaina. Ja mulla oli tää aika keskiviikkoaamupäivänä, et kerkeeksi tulla sinne apteekkiin se lääke. Mut se on nyt ehtinyt tulla. Joten silleen kaikki on ihan hyvin. Muutenhan mä oon aivan kakat housussa, koska mä pelottaa se kanyylilaitto ja se koko piikkiajatus. Ja se, että mä oon 15 minuuttia siinä odottamassa, että sitä rautaa valuu mun suoneen. Tämä pieni purkki rautaa, litkua, maksoi 550 euroa, joten toivottavasti sinä pikku pirulainen olet kaiken tämän rahan arvoinen. Mut nyt alkaa olla kiire ja mun pitää äkkiä nyt juosta sinne klinikalle, että me saadaan tää mulla suoneen. Ja nyt jotenkin mulla on vatsakin ihan seka sitten takia. Niin, ei mennä leikkimään noille pikku suoneillakaan ollenkaan. Tämä on aivan unelma suomi. Niin. Rauta alkaa olla huono, kun mulla on unelma suomi. Sun ei ollenkaan tarvitse pelätä tätä juttu. Tää on niin easy peasy keikka, että harvoin näin helppo näkeekään. Nyt sä sen tunnet. Ja nyt sä et enää tunne mitään. Nyt se on suonessa ja kaikki ok. Ja sit vaan teipaalla. Nyt vaan odotellaan, että se tippuu. Ei mitään kummallisempaa. No, ihan rauhoittuvaa, niin jatka vaan sitä selittämistä. Ja nyt me sitten vaan aletaan odotella. Tässä ei ihan kauheasti kauan aikaa mene. Ja sitten tuossa syöt jotain, erityisesti tänään, jotain C-vitamiinipitoista mahdollisimman paljon, vaikka pillereitä tai hedelmiä, mitä vaan, niin se aina edistää sen raudan imeytymistä. Okei. Okay. Okei, hyvä tietää, että niinku et tyrmiä vaikka naamaan. No, joo, se on aivan lippuja. Joo, olen lempari Marjan. Ja toi on todella pikkunen neula, se on nyt pois. Se on tosi pieni, se ei pitäisi mitään mustelmaakaan tuossa tehdä. Okei, tää oli kaikkea muuta kuin paha. Mä luulin jotain aivan paljon hirveämpää. Ja mä luulin, että nyt pyörän ja muuta, mutta ei mitään. Mulla oli siis pelko, että mä en voisi ajaa autoa enkä mitään tän jälkeen, mutta ei oo mitään. Ei oo mitään oloja. Ihan verrattavissa verikokeisiin oikeastaan toi koko käynti. Nyt me moikkaamaan vähän äitiä ja sitten menen kotiin ottamaan iisiä. Ja katsotaan nyt, että tavallaan voihan tässä tulla vielä jotakin sivuvaikutuksia näiden seuraavien päivien aikana, niin mä katson, miten oloni tästä kehittyy. Olen saapunut nyt rautaisena naisena takaisin kotiin ja siitä infuusiosta on noin 5 tuntia ja en siis huomaa mitään oireita tai sivuvaikutusjuttuja. Mua ei väsytä tällä hetkellä, mulla ei ole mitään kutinaa, ei huimaa, ei mitään. No nyt siitä infuusiosta on kulunut 3 päivää. Ja en ole saanut vieläkään mitään sivuvaikutuksia, ei ole ollut huimausta tai kuumetta tai mitään, mikä viittaisi siihen, että se voisi olla joku rautainfuusiosta johtava juttu. Toisaalta
se hoitovaste asia, että onko mun olo jotenkin parantunut, niin mä koen, että sitten ei ole ehkä kulunut tarpeeksi aikaa. Eli siihen hoitovasteeseen voi mennä 3 päivästä vaikka 2 viikkoon. Et mä en ole myöskään huomannut ihan hirveän suurta eroa siinä, että mun vointini olisi jotenkin superistynyt tänään parempi. Mutta se, mikä on ollut erilaista, on ollut se, että mä oon pystynyt nukahtamaan iltaisin, mikä mulle oli siis ennen sitä infuusiota aivan mahdotonta. Et vaikka mä olin väsynyt, niin mä olin vaan niin ylivirittynyt, ei mitään toivoakaan, että mä voisin nukahtaa. Et nyt mä pystyn nukkumaan. Mutta mä en nyt tiedä, johtuuko se tästä raskaudesta, vai johtuuko se rautainfuusiosta, vai onko tää se sivuvaikutus, että mä saan nukuttua, niin mä en tiedä sitä. Et se jää nyt vielä nähtäväksi, joutuu ehkä odottamaan vielä 2 viikkoa, että mä osaan sanoa mitään. Ja välttämättä silloinkaan en osaa vielä sanoa mitään, koska tää raskaus on vähän tässä sotkee asioita tai näin. Mutta ei ainakaan ole mitään semmoista niinku negatiivista sanottavaa tästä infuusiosta. Mutta ei mulla varmaan mitään muuta tähän rautainfuusioon nyt tässä vaiheessa liittyen ole. Outo sanajärjestys oli tuossa äskeisessä lauseessa, mutta ymmärsitte varmaan. Niin, nähdään seuraavalla videolla, joka voi olla synnytysvideo. No ei, mä en tiedä siis teekö sitä, koska jos se on vaikka jotenkin traumaattinen se synnytys, niin mä en haluan jakaa sitä. Mutta katsotaan. Tässä on nyt ihan tämmöiset päivät käynnissä, että ei tiedä yhtään mitä tapahtuu ja odottavan aikaan pitkä ja sellaista. Noniin, bye!